Hei kaikille Le tubaille! Tiettäkö, siitä alkaen kun mä muutin tänne Luukaksen kanssa, niin mä oon törmännyt tosi erilaisiin ongelmiin, siis ihan kummallisiin ongelmiin. Mä en mitenkään halua valittaa, mutta otetaan nyt tämä aamu esimerkiksi. Piti viedä kersakero. No mä lähden pakkaista auto. Muuten ihan hyvä, mutta täällä Le Gorsossa autossa ei joku yksi paikka. Eli siis kuski. Jos on siis matkustaja, niin ne pitää käyttää katolle. No mä sit herään siinä sen kersan kanssa, kun mulla iskee ihan hirveä kipu vatsaan. Äkkiä mä sit punttaa sen vekaran ylös ja enkeen itteni ratin taakse. Ei siinä mitään, mutta autolla ajaminen täällä on hyvinkin mielenkiintoista, koska kädet eivät osu rattiin. Siitä ratista ei vaan yksinkertaisesti saa kiinni. Mä sanoin Luukakselle, että sen tarvitsisi keksiä siihen jotain, ja joo, kyllähän se keksikin. Semmonen ratkaisu, että pyörätkään ei käänny. Eli siis se tarkoittaa sitä, että ajetaan aina vaan suoraan. Mä lähin ihan hirveätä vauhtia kaahaa vekara katolla hoitopaikkaa kohden, niin onhan siinä nyt yksi mutka. No siitä mutkasta sitten tietty pöpelikkö. Siellä sitä sit ollaan pöpelikössä. Kersa huutaa, rengas puhki, alkaa sataa ämmiä äkeet selässä. Renkaita on ihan mahdoton vaihtaa, kun ei pääse polvilleen edes. Mä kipun sieltä ylös ja ei sit muuta kuin liftaamaan, jos vaikka joku tulisi ja ottaisi kyytiin. Mutta milläs liftaat, kun ei ole peukaloa? Kysynpähän vaan. Kaikki vaan vilkuttaa iloisesti sieltä, no hei hei. Ja taas on, kun joku iskisi puukala siitä sit ihan suoraan puskaan ja no niin. Mutta arvatkaa vaan, pystynkö mä pyyhkimään, kun hän mä taivu. Se on toisaalta aivan se ja sama, koska ei mun suoliston tyhjeneminen siihen kipuun mitään auttanut. Arvatkaa miksi? Sieltä lupee tuuttaa lasta. Eihän mä tajunnut missään välissä, että mä oon raskaana, kun ei se näkynyt mihinkään. Ei vatsa kasvanut, ei mitään. No anyway, siellä mä sit puserran läpimärässä näreikässä sääst järkyttävän kokosta toukkaa ulos. Miettikääpä, miten se onnistuu, kun ei saa levitettyjä haaroja. Saksi asennossa, siellä melkein spagaatissa yrität sitten ähärtää sellaista, mitä liian ulos takamuksesta. No rääkyvää. Okei, se oli tosi hyvä, hirveä helpotus, kun mä sain plopsautettua sen kersan ulos, mutta mä sain ihan hirveän sätkyn siinä vaiheessa, kun mä näin sen. Sillä oli jo valmiiksi vaatteet, sillä oli silmälasit ja parta! Miettikää, parta! Siis jos tää tulee tällaisia peräsimestä ulos, niin mä lähden kotiin. Siis todellakin lähden. Mutta siihen mennessä muistakaa subscribea ja jättäkää kommentti tohon alas. Mä oon myös litteris, lebookis, tykätkää, followatkaa. Hashtagi onneksen no, dupla, Moi moi!